Tervetuloa mukaan Toinen todellisuus podcastiin. Mä oon Tamu, tuottaja, säveltäjä ja ikuinen kyselijä. Tässä sarjassa pysähdytään sellaisten aiheiden äärelle, jotka usein vaan sivuutetaan, nauretaan kadoksiin tai vaan unohdetaan. Mutta entä jos ne on just niitä, mitä meidän pitäisi kuunnella tarkemmin? Jokainen jakso on matka, ei aina vastauksia kohti, vaan syvemmälle kysymyksiin. Tänäänkin avataan ikkuna siihen, mitä kaikkea saattaa olla näkyvän maailman takana. Tervetuloa mukaan! Tervehdys ystävä. Ihan mahtavaa, että oot taas löytänyt toisen todellisuuden mystiseen studioon. Mehän mennään jo 4. kauden 3. jaksoa tänään ja edellisissä jaksoissa käsiteltiin reikihoitoa ja sitten medioita tokassa jaksossa. Tänään siirrytään yhteen todella mielenkiintoiseen aiheeseen, nimittäin regressiohypnoosiin. Ja mä tiedän, että tämä kuulostaa vähän hassulta, koska edellisissä jaksoissa mä kerroin, että mulla on kokemuksia reikihoidosta ja myös medioista, mutta mulla on myös perhepiirissä ihminen, joka osaa hypnotisoida. Ihan oikeasti siis koulutettu ja rauhallinen, tosi ammattitaitoinen ihminen. Ja semmoinen tyyppi, jonka ääni yksinään jo hidastaa sun hengitystä. Mä oon usein heittänyt ilmoille ajatuksen, että pitäisiköhän hänen koittaa hypnotisoida meikäläinen ja viedä mut ajassa taaksepäin ja katsoa, mitä löytyy. Vaikka lapsuuteen ja syntymään, tai jos ollaan oikein rohkeita, niin jopa ennen syntymää. Mutta sitä ei ole vielä tapahtunut. Ei ole ehkä tullut semmoista tilaisuutta tai tilannetta. Ehkä ihan hyvä niin. Tämä ihminen tulee myös tuolta kovan tieteen puolelta ja saattaisi olla aikamoinen savotta puhuu hänet ympäri tällaiseen kokeiluun. Mutta ehkä sekin vielä jonakin päivänä tapahtuu. Ja nyt kun siirrytään regressiohypnoosiin, niin äkkiä tulee ajatelleeksi, että seuraavaksi ollaan jo Atlantiksessa ja tähtisielujen kotiplaneetoilla. Ja onhan tämä aihe vienyt joitain ihmisiä sinnekin asti. Jos esimerkiksi nimi Dolores Cannon on tuttu, niin saatat tietää, että regressio ei aina pysähdy sinne lapsuuteen, vaan se voi päättyä toisiin aikakausiin tai toisiin maailmoihin ja toisiin identiteetteihin. Mutta ei nyt lähdetä vielä galaksimatkalle, pysytään hetki tässä kysymyksessä. Mitä tapahtuu, kun ihminen alkaa muistaa jotain, mitä ei tässä elämässä ole koskaan kokenut? Mutta regressiohypnoosi kiinnostaa mua erityisesti siksi, että se koskee muistia. Ja muisti on jo itsessään yksi ihmismielen isoimmista mysteereistä. Me ajatellaan, että muisti on jonkunlainen tallenne, että se on joku arkisto, josta voidaan tavallaan hakea semmoinen alkuperäinen tiedosto. Mutta mitä jos se ei olekaan niin yksinkertaista? Mitä jos muisti on jotain paljon isompaa? Ja mitä tapahtuu, jos ihminen alkaa muistaa jotain, mitä ei ole tässä elämässä koskaan kokenut? Että mitä tapahtuu ihmiselle, jos hän yhtäkkiä kokee ollensa joku muu? Tai mitä tapahtuu pelolle, jos sille löytyy tarina, tai syyllisyydelle, jos se saa selityksen, joka ulottuu tämän elämän ulkopuolelle? Koska ehkä kaikkein kiinnostavin kysymys ei ole se, että oliko kyseessä mennyt elämä, vaan se, että miten tämmöinen kokemus saattaa muuttaa sun tätä nykyistä elämää.
Hypnoosia on käytetty terapeuttisena työkaluna jo 1800-luvulta lähtien. Aluksi sitä kutsuttiin mesmerismiksi ja siihen suhtauduttiin yhtä aikaa uteliaisuudella ja epäluulolla. Ajan myötä hypnoosi löysi paikkansa psykoterapian kentällä. Sitä käytettiin kivunhallintaan, traumojen käsittelyyn ja fobioiden lievittämiseen. Regressio tarkoittaa kirjaimellisesti palaamista taaksepäin. Useimmissa terapian muodoissa regressio tarkoittaa palaamista lapsuuden kokemuksiin, hetkiin, jotka ovat muokanneet käyttäytymistä ja tunne-elämää. Mutta 1900-luvun loppupuolella osa terapeuteista alkoi raportoida ilmiöstä, jossa potilaat eivät palanneet vain lapsuuteen. He palasivat aikaan ennen syntymää. Yksi tunnetuimmista nimistä tässä keskustelussa on yhdysvaltalainen psykiatri Brian Weiss. Weiss kertoi potilaasta, joka hypnoosissa alkoi kuvata elämää antiikin ajalta. Yksityiskohtia, jotka eivät kuuluneet hänen nykyiseen elämäänsä. Weiss kirjoitti kokemuksistaan kirjassa Many Lives, Many Masters, joka teki regressiohypnoosista maailmanlaajuisen ilmiön. Kirja ei tarjonnut laboratoriotason todisteita reinkarnaatiosta. Se tarjosi kertomuksen, ja kertomus oli voimakas. Regressiohypnoosin ajatus on yksinkertainen. Syvässä hypnoottisessa tilassa alitajunta voi tuottaa materiaalia, joka ei ole normaalitietoisuuden saavutettavissa. Kysymys kuuluu, onko tuo materiaali muistoa, metaforaa vai jotain muuta? Yksi tunnetuimmista regressiohypnoosiin liittyvistä tapauksista on Brian Weissin potilas, jota hän kutsui nimellä Catherine. Catherine ei hakeutunut hoitoon etsiäkseen menneitä elämiä. Hän tuli vastaanotolle ahdistuksen vuoksi. Hän kärsi selittämättömistä paniikkikohtauksista, vedenpelosta ja toistuvista voimakkaista unista, joissa hän koki menettävänsä jotain tärkeää. Hänen nykyisestä elämästään ei löytynyt selkeää traumaa, joka olisi selittänyt oireet. Weiss käytti hypnoosia keinona palata lapsuuden muistoihin. Tarkoituksena oli löytää jokin varhainen kokemus, joka olisi jäänyt käsittelemättä. Istunnot etenivät rauhallisesti, jopa tavanomaisesti. Catherine palasi lapsuuteen, muistoihin, jotka olivat unohtuneet, mutta tunnistettavia. Erässä istunnossa Weiss pyysi häntä siirtymään aikaan ennen tätä ongelmaa. Se oli terapeuttinen, melko tavallinen ohje, mutta Catherine ei pysähtynyt lapsuuteen. Hän alkoi kuvata paikkaa, joka ei kuulunut hänen elämänkertaansa. Hän kertoi elävänsä pienessä kylässä, jossa talot oli rakennettu kivestä ja maa oli kuiva ja pölyinen. Hän kuvasi arkea, lapsiaan, lämpöä ja tuulta. Weiss kuunteli tarkasti, mutta ei johdatellut. Hän kysyi neutraalisti, mitä tapahtuu seuraavaksi. Catherine kertoi veden nousevan nopeasti. Tulva. Ihmisiä juoksemassa. Hän kuvasi hetkeä, jolloin hän menetti lapsensa virtaan. Hänen hengityksensä muuttui raskaaksi ja kyyneleet valuivat, vaikka kertomus ei liittynyt mihinkään tunnettuun muistoon hänen nykyisessä elämässään. Istunnon jälkeen Weiss oli hämmentynyt. Hän ei ollut etsinyt tällaista kertomusta, eikä hän ollut johdatellut siihen suuntaan. Hän kirjasi yksityiskohtia ylös ja keskittyi siihen, mitä tapahtui potilaalle itselleen. Seuraavien istuntojen aikana Catherine kertoi lisää elämiä, joissa toistuivat samankaltaiset teemat. Äkillinen menetys, veden aiheuttama kuolema, keskeneräisyys. Ja samalla jotakin alkoi muuttua. Hänen veden pelkonsa alkoi hellittää.
Paniikkikohtaukset harvenivat. Hän ei enää herännyt öisin samaan pakokauhun tunteeseen. Wise ei julistanut löytäneensä todisteita reinkarnaatiosta, mutta hän kirjoitti kokemuksiaan kirjassa Many Lives, Many Masters. Mutta hän itsekin kamppaili selityksen kanssa. Oliko kyseessä todellinen muisto jostain toisesta elämästä? Vai oliko alitajunta rakentanut symbolisen kertomuksen, jonka kautta Catherine pystyi viimein käsittelemään selittämätöntä pelkoaan? Yksi asia oli kuitenkin vaikea sivuuttaa. Kun tarina tuli kuulluksi, oireet alkoivat väistyä. Ja juuri siinä kohtaa regressiohypnoosi muuttuu kiinnostavaksi. Ei siksi, että se todistaisi aikakerrosten olemassaolon, vaan siksi, että kokemus, olipa sen lähde mikä tahansa, muutti ihmisen suhdetta omaan pelkoonsa. Regressiohypnoosi on hankala aihe monesta syystä, mutta ehkä kaikkein hankalin se on siksi, että se osuu samaan aikaan sekä tieteeseen että ihmisen syvimpiin kokemuksiin. Ensimmäinen taso liittyy suggestioon. Hypnoottinen tila ei ole taikuutta, vaan psykologinen ilmiö. Kun ihminen rentoutuu syvästi ja suuntaa huomionsa sisäänpäin, hänestä tulee vastaanottavaisempi. Hän kuuntelee tarkemmin, reagoi herkemmin ja joskus myös pyrkii tiedostamattaan vastaamaan tavalla, joka tuntuu tilanteessa niin sanotusti oikealta. Terapeutin kysymykset, äänensävy ja jopa hiljaiset oletukset voivat vaikuttaa siihen, millaisia kuvia ja kertomuksia alkaa nousta. Tämä ei tarkoita, että kokemus olisi valheellinen. Se tarkoittaa, että se syntyy vuorovaikutuksessa. Ja juuri siksi on vaikea sanoa, missä määrin kertomus on muisto, missä määrin mielikuvituksen rakentama metafora ja missä määrin tilanteen dynamiikan muovaama. Toinen taso liittyy muistiin. Neurotiede on tehnyt selväksi, ettei muisti ole arkisto, jossa haetaan muuttumaton tallenne. Muisti on jatkuva prosessi. Joka kerta, kun muistamme, luomme muiston uudelleen. Täydennämme aukkoja, järjestämme sirpaleita, sidomme ne yhteen tarinaksi, joka tuntuu johdonmukaiselta. Hypnoottisessa tilassa tämä rakentava mekanismi voi voimistua. Mielikuvat muuttuvat eläviksi, tunteet syvenevät, symbolit konkretisoituvat. Ihminen voi kokea jotakin äärimmäisen todentuntuista, vaikka sen lähde olisi alitajunnan tapa käsitellä jotakin nykyhetken kipua. Mutta tässä kohtaa tullaan kolmanteen tasoon, identiteettiin. Jos ihminen kokee olleensa aiemmin joku muu, hänen käsityksensä itsestään muuttuu. Hän ei ole vain tämän elämän tarina. Hän on jatkumo. Se voi olla vapauttavaa. Se voi antaa merkityksen kokemuksille, joille ei muuten löydy selitystä. Mutta se voi myös hämmentää. Se voi horjuttaa käsitystä siitä, kuka minä olen ja mistä minä alan. Identiteetti ei ole pelkkä ajatus. Se on psykologinen ankkuri. Ja kun sitä siirretään, koko sisäinen maisema voi liikkua. Ehkä kaikkein syvin hankaluus liittyy kuitenkin kuolemaan. Regressiohypnoosi koskettaa ajatusta siitä, että tämä elämä ei olisi ainoa. Ajatusta jatkumosta. Ajatusta siitä,
että tietoisuus ei ehkä sammu siihen hetkeen, kun keho lakkaa toimimasta. Se on valtava ajatus. Jos se on totta, se muuttaa kaiken. Ja jos se ei ole totta, se paljastaa jotakin siitä, kuinka voimakkaasti ihminen tarvitsee kertomusta, joka ylittää kuoleman. Juuri siksi regressiohypnoosi herättää niin voimakkaita reaktioita. Se ei ole vain terapeuttinen tekniikka. Se on kosketuskohta eksistentiaaliseen kysymykseen. Ja kun aihe koskee sekä tiedettä että kuolemaa, sekä muistia että minuutta, keskustelu ei voi olla kevyt. Se on hankala, koska se pakottaa meidät kysymään, kuinka paljon kokemuksesta on totta ja kuinka paljon totuudesta on kokemusta. Palataan vielä Catherinen tapaukseen. Olipa hänen kokemuksensa luonne mikä tahansa, oliko kyse menneen elämän muistosta vai alitajunnan rakentamasta symbolisesta kertomuksesta, yksi asia on vaikea kiistää. Kokemus oli hänelle todellinen. Se ei ollut vain ajatus tai teoria. Hänen kehonsa reagoi siihen. Hänen hengityksensä muuttui, hänen tunteensa nousivat pintaan ja istuntojen jälkeen jokin hänen sisäisessä maailmassaan alkoi järjestyä uudelleen. Kun kertomus tulvasta, menetyksestä ja kuolemasta sai muodon, myös hänen vedenpelkonsa alkoi hellittää. Paniikkikohtaukset vähenivät. Se, mikä oli aiemmin ollut nimetön ja hallitsematon pelko, muuttui osaksi tarinaa. Ja tarinalla on rakenne. Tarinalla on alku, keskikohta ja loppu. Kun pelko sai kertomuksen, se ei enää ollut pelkkä irrallinen reaktio. Se oli osa kokonaisuutta, jota voitiin katsoa, käsitellä ja lopulta päästää irti. Tämä ei todista reinkarnaatiota. Se ei myöskään kumoa sitä. Mutta se osoittaa jotakin olennaista. Ihmisen mieli ja keho reagoivat merkitykseen. Kysymys ei ehkä lopulta ole siitä, oliko Catherine todella elänyt toisessa ajassa. Kysymys on siitä, mitä hänen sisäisessä todellisuudessaan tapahtui sen jälkeen, kun kokemus tuli kuulluksi ja jäsennetyksi. Ja ehkä juuri siinä kohtaa regressiohypnoosin todellinen vaikutus piilee. Ei historiallisessa tarkkuudessa, vaan siinä, että jokin, mikä oli ollut kaoottista, sai ääriviivat. Regressiohypnoosi elää kahden maailman välissä. Toiselle se näyttäytyy todisteena sielun jatkumosta, merkkinä siitä, että tietoisuus ei ala syntymässä eikä pääty kuolemaan. Toiselle se on esimerkki mielen hämmästyttävästä kyvystä rakentaa kertomuksia, jotka tuntuvat muistolta, vaikka niiden juuret olisivat nykyhetkessä. Ehkä tärkein kysymys ei kuitenkaan ole se, ovatko menneet elämät olemassa. Ehkä olennaisempaa on kysyä, miksi mieli tuottaa tällaisia kertomuksia ylipäätään. Miksi tarina sijoittuu usein toiseen aikaan, toiseen kehoon, toiseen identiteettiin? Miksi se sisältää lähes aina jonkinlaisen trauman tai keskeneräisyyden? Ja miksi juuri tuollainen kertomus kaukana tästä elämästä voi tuoda helpotuksen tähän hetkeen? On mahdollista, ettei regressiohypnoosi avaa ovea menneisyyteen kirjaimellisessa mielessä, mutta se saattaa avata oven siihen, miten ihminen jäsentää nykyisyyttään. Se voi tarjota kielen kokemukselle, joka on ollut aiemmin sanaton. Se voi antaa muodot pelolle, joka on tuntunut irralliselta. Ja joskus muoto riittää, koska kun kokemus saa tarinan, siitä tulee käsiteltävä. Ja kun siitä tulee käsiteltävä, se ei enää hallitse samalla tavalla. Ehkä regressiohypnoosin ydin ei ole siinä,
minne se vie meidät ajallisesti. Ehkä sen ydin on siinä, mitä tapahtuu ihmiselle, kun hänen kokemuksensa otetaan vakavasti, vaikka sen selitys jäisi avoimeksi. Joo, mä oon kyllä tästä regressiohypnoosista lueskellut aika paljonkin tässä vuosien varrella. Mutta mä oon miettinyt sitä vähän ehkä eri suunnasta, että ei ehkä niin kauheasti sitä, että olinko mä joskus joku muu vaan siis mä oon ajatellut sitä silleen, että mitä oikeasti tapahtuisi, jos mä ihan tosissaan uskoisin olleeni. Että jos mä istuisin siinä tuolissa ja suljen mun silmät ja kokisin ihan tosissaan eläneeni jonkun toisen elämän, että mitä se niinku muuttaisi. Että muuttaisiko se niinku tässä elämässä sitä tapaa, miten mä kohtelen ihmisiä tai suhtaudun mun pelkoihin tai ylipäätään niinku tavan, millä mä kannan vastuuta tästä elämästä. Et se on mielenkiintoista tietysti, että onko menneitä elämiä olemassa, mutta vielä mielenkiintoisempaa on se, että mitä me sillä ajatuksella tehdään, että jos regressiossa, jos se koettu kärsimys selittää jonkun nykyisen pelon, niin vapauttaako se mut vai siirtääkö se niinku sen vastuu johonkin aikaan, jota ei enää voi kokea. Jos mä koen olleeni ennen entisessä elämässä sotilas tai joku taiteilija, niin tekeekö se musta nyt erilaisen ihmisen vai onko mä joka tapauksessa se, joka herää vaan huomenna tähän kehoon ja tähän maailmaan. Ehkä ton regressiohypnoosin todellinen testi ei ole se, että mitä siellä nähdään, vaan just se, että mitä sen jälkeen tapahtuu, että lisääntyykö ymmärrys vai väheneekö jokin pelko tai tuleeko ihmisestä lempeämpi itselleen ja muille. Ja jos tämmöistä tapahtuu, niin silloinhan sillä kokemuksella on ollut iso merkitys. Riippumatta siis siitä, oliko se nyt aikamatka vai joku alitajunnan kyhäämä story. Ja jos mikä ei muutu, niin se kokemus jää vaan tarinaksi. Enkä mä nyt tietenkään oikeasti tiedä, viekö regressio meidät menneeseen. Mutta toki mä tiedän, että jokainen kokemus, joka saa meidät kattoon itteemme vähän rehellisemmin, on jo itsessään aikamoinen matka. Ei välttämättä just ajassa taaksepäin, vaan ehkäpä syvemmälle just tähän hetkeen. Tää on toinen todellisuus ja mä oon Tamu. Vastaan tämän podcastin tarinoista, tuotannosta ja musiikista. Kiitos, että olit mukana tällä matkalla. Palataan taas seuraavassa mielenkiintoisessa jaksossa.